No niin, mä näytän teille, että miten tehdään onkilaite. Tässä ensimmäisenä sidotaan lenkkisolmu siimaan. Ja tämä lenkkisolmu kiinnitetään tuohon onkivapaan pikalukkoon. Ja sen jälkeen otetaan vavan mittainen siima. Koitetaan saada tästä ohi tuonne noin. Noin. Ja katkaistaan siima tuosta. Se on ihan yhtä pitkä kuin tuo vapaa. Noin. Pistetään tuo tonne. Sen jälkeen otetaan koho. Ja kohossa on normaalisti tuo siimalle varustettu silmukka siitä läpi. Ja sen jälkeen tarvitaan silikoonit, jotka pitää tuon kohon paikoillaan. Napsastaan 3 kappaletta näitä. Ensimmäiset 2 voi olla aika lyhyitä. Ja tuo viimeinen, joka tulee tuohon kepin päähän, niin se voi olla vähän pitempi. Se estää sitten sen, ettei siima sotkeudu kalastaessa. Nämä pujotetaan siimaan. 1, 2 ja viimeiseksi tuo pisi. Noin. Nyt on valmiina, niin nämä voi sujauttaa suoraan tuohon kohon keppiin kiinni. Ensimmäinen pistetään ihan tuonne kohon vartaloa asti kiinni. Noin. Toinen tulee sitten tuohon keskelle. Ja viimeinen jätetään sitten ihan tänne kepin nokkaan. Ja ei ihan työnnetä perille asti, että siinä jää pikkasen noin milli. Niin se estää sen, että se siima ei pysty jää siihen sekaantumaan. Nostetaan koho tonne. Ja sitten katsotaan, että jos tapsi on niin meillä on nyt valmiita tapsia, jotka on 22 senttiä pitkiä. Ja katsotaan, mä haluan sen onkilaitteen, että se on suunnilleen 15 senttiä lyhyempi kuin vapaa. Niin sit pitää ottaa, jos se on tuohon noin ja tuosta otetaan se tapsin pituus, niin tuohon pitää tehdä se lenkkisolmu. Ja samanlainen lenkkisolmu menee, sen voi tehdä monella eri tavalla, että tehdään nyt tuolla tavalla noin. Ja muistakaa aina kostuttaa se siima ennen kuin vedätte sen kiinni. Muuten voi tulla se palaa se siima ja se menee helposti poikki siitä. Katkaistaan tuo ylimääräinen osa pois. Sen jälkeen otetaan tapsi. Nämä valmis tapsit on helppo tapa, niin saa tasalaatuisia tapsia ja ne on valmiiksi tehtyjä. Lapiopääkoukut on paljon parempia kalastuksen onkimiseen kuin tavalliset koukut, niin sen takia käytetään näitä. Sitten kun tässä on 2 lenkkiä, niin nämä pitää saada toisinsa kiinni, niin pujotellaan tuo tapsin lenkki toisen lenkin läpi tuohon päälle ja sitten vetään tuolta välistä koukkuun. Niin se tulee tuommoinen liitos. Nyt meillä onkin laitteessa kaikki muut paitsi painot. Ja painotuksen voi tehdä nyt monella eri tavalla, mutta se, että yritetään välttyä siltä, että se sotkeutuu koukku niihin haulien yläpuolelle. Me laitetaan niin sanottu tärppihauli juuri tähän lenkin yläpuolelle. Mä painan sen nyt käellä vähän sen kiinni ja sitten nämä on pehmeitä, niin ne on helppo painaa sormi kiinni ja sitten pihdeillä varmistetaan vielä, että se on kunnolla kiinni. No, yritys 1, 2. Sitten kolmannella kerralla saadaan se kiinni. Noin. Ja sitten sen jälkeen, kun katsotaan, kun meillä on tuo tärppihauli tuossa, niin katsotaan tämä tapsin pituus, että se on niinku tuonne asti. Ja meidän pitää saada se vähän ylemmäs tämä meidän isompi kasa hauleja. Ja siihen kun laitetaan, niin silloin se ei pääse heilahteessa ottaan kiinni siimaa ja jäämään jumiin siihen haulien yläpuolelle. Siihen laitetaan sitten nuo
isommat haulit. Nyt katsotaan vielä, että se, tuliko se ihan oikein. Näitä joutuu pikkasen nostaa. Nyt kun se koukku lähtee tästä näin, niin se ei ihan yletä. Pikkasen ylemmäs, niin se ei yletä tuosta ottaa kiinni. Nyt meillä on aivan valmis onkilaite tässä näin, jolla pystyy ihan hyvin kalastamaan niin kilpailussa kuin vapaa-ajalla.